Terve! Ikinä ei ollut savustaminen yhtä helppoa kuin Muurikan sähkösavustimella. Näitä on kahta eri kokoa, normaaliversio sekä maksiversio, mihin sit saa kahteen tasoon laitettua ruokaa. Miten tää sit toimii? Itse asiassa tää on helppoa. Otetaan puruja, noin kourallinen, riippuu vähän savustajasta ja kuinka paljon sitä savua haluaa, mutta yleisin virhe on mun mielestä se, että laittaa vähän liikaa puruja. Kourallinen tonne pellille, noin. Vähän levitellä, että ne on ihan yhdessä kasassa. Sen jälkeen muuta kuin pelti sisään, vastusten päälle. Ja sitten savustettava tuote. Lohta, kasviksia, mitä ikinä haluaa savustaa. Mukana on myös reseptivihko, missä löytyy paljon variaatioita, muutakin kuin pelkkää kalaa. Otetaan kala ja laitetaan tänne savustamaan. Näin. Sen jälkeen kansi kiinni. Tiiviisti, ja sitten tuleekin vaikea osuus. Nimittäin pistoke seinään. Tää hoitaa lopun homma ihan itse. Noin puoli tuntia suunnilleen. Mieto, hyvä savu tulee kalaan. Sen jälkeen muuta kuin kala pöytään ja ottamaan uploadit kavereilta vastaan.